No niin, hei vaan. Käydään nopeasti nämä tehtävät tästä läpi. Eli aloitetaan Dr. Jones's Officeista. Eli huoneen materiaalit. Mä tein erilliset materiaalit katolle, seinälle, lattialle, ikkunoiden lasille, ovelle. Lattialistat käyttää samaa materiaalia kuin ovi. Kyseisillä materiaaleilla oli tarkoitus hakea tunnelmaa, joka soveltuisi vanha-aikaisen 1930-luvun etsivän toimistoon. Seuraavaksi mallinnetut, mallit. Barrel, Fedora ja Curtains modelit tein ohjeistuksen mukaisella tavalla. Vaasit sekä pullot loin Blenderissä. Extrudaamalla yksittäisistä verteksistä lisää verteksejä referenssikuvan ääriviivojen mukaisesti. Tämän jälkeen käytiin Screw, Subdivision ja Solidify modifiereita kyseiseen Edge-linjaan. Sitten on kuvio. Siinä on vähän valaistuksesta. Eli valaistukseen käytin Directional Lightia auringonvaloa varten, katto sekä jalkalampuun käytin point-lightteja. HDR Environment tekstuurin latasin Polyhavenista, kaikkien valolähteiden intensiteetti on muokattu tilanteen mukaan sekä lampuihin on säädetty emissionia niin, että valaisimet näyttävät tuottavan valon itse. Ja tässä on viimeinen tulos. Eli Blenderin Sketchfab add-onin käyttö tuntui vähän kömpelöltä, joten mä päädyin käyttämään mieluummin sellainen tasen sijaan. HDR-tekstuurien sekä Adobe Substance 3D-samplerin käyttäminen olivat minulle uusia asioita. Seuraavaksi Space. Procedural Textures eli Force Field-materiaalin tein Gimpissä, hyödyntäen annettu ohjeistusmateriaalia. Skyboxin loin ohjeiden mukaisesti Spacescape-ohjelmalla. Asteroid Textures and Models eli asteroidien tekstuurit ja mallit luotiin Blenderissä proseduraalisesti käyttäen erilaisia muuttujia. Diffuse, Normal ja Roughness mapit generoitiin Blenderin Cycles Render Enginein Bake-ominaisuuden avulla. Ja sitten on PyFighter Cutscene, jossa näkyy tämä hieno pätkä. Eli käytin Meshi.ai-sivustoa PyFighters-mallin sekä tekstuurin luomiseen, jotka generoitiin valokuvasta. PyFighter-mallin meshia yksinkertaistettiin Blenderistä Decimate-muuttujen avulla. Skybox luotiin manyworlds.run-sivustolla, jonka promptina käytin ohjeessa valmiiksi annettua lausetta. Skybox-tekstuuri skaalattiin 4K-tekstuuriksi käyttäen upscale.media/upload-palvelua. Tämän jälkeen Skybox Image konvertattiin Photoshopissa 32-bittiseksi ja siihen tehtiin muutoksia Camera Raw-filterin asetuksilla ja tallennettiin EXR-tietotyyppiin. Seuraavaksi The Dust. Eli Level Fixes and Realistic Materials. Aluksi projektin shaderit käännettiin URP-shadereiksi Unitissa, Edit Render Pipeline, Universal Render Pipeline, valitsin Upgrade Project Materials to URP Materials vaihtoehdon. Seuraavaksi projektin kaikkien mallien UV piti rimäpata ja asettaa jokaisen tarpeen mukaan useita materiaaliryhmiä, eli Material ID. Materiaalit, joita käytin kyseisissä malleissa, ovat ladattu 3dassets.one sivustolta. Prefabit päivitettiin uusilla materiaaleilla. Sitten on AKM-skinniä siinä. Ja sitten Substance Painterissa loin aluksi uuden layerin. Polygon Fill-työkalulla maalasin koko mallin mustaksi. Tämän jälkeen loin taas uuden layerin, maalasin tiettyjä osia tummaharmaalla ja viimeisenä loin uuden layerin ja värjäsin osia ruskealla. Ja tämä on tulos. Mun mielestä se on ihan fine. Ja sitten viimeisenä All Forest. Pitäisi. No niin, katsotaan uudestaan. Eli Tree Trunk pääasiassa mallintamisessa seurasi ohjeistusta Cartoony Style tavoitteena, etsin oppaita YouTubesta, miten voisin luoda kyseisen tyylin Substance Painterilla. Löysin mielestäni melko pätevän videon, linkki on siinä näkyvillä, jota seurasin tukin sekä pöllön tekstuurien luomisessa. All Sculpt. Seurasin ohjeistetusta
ohjeistusta videolla ja käytin siinä käytettyjä työkaluja. Oli varmaan user error, mutta en aluksi meinannut millään saada jalalle tarkoitetun sfeerin muotoutumaan oikealla tavalla. Vaikutti siltä, kuin olisin vetänyt pelkästään sfeerin alkuperäisiä polkyneja, joka aiheutti epämuodostumia, jotka oli erittäin low poly. Retopology for the owl, eli lisäsin Blenderiin add-onit B-Surfaces, F2 ja Loop Tools. Seurasin CG Boostin videota, miten niitä käytetään, ja prosessi meni aika lailla kivuttomasti, vaikka tuntui hyvin aikaa vievältä. Ja tässä on viimeinen lopputulos. Semmoinen pikku kaveri. Eli Owl Forest Main Menu, kuten aiemmin seurasin ohjeistuksessa olevaa videota, pöllön silmät lisäsin Unityssä Game-objektiin, josta loin prefabin. Projekti sujui pääosin hyvin skulptauksessa olevia pieniä kömmellyksiä lukuun ottamatta. Mutta ei minulla sen enempää. Kiitoksia.